Hei, tervetuloa 10. elokuun. Tänään mä ajattelin vähän käsitellä, että mitä. Tässä on niinku 5 vinkkiä, mitä kannattaa huomioida, kun tekee itse jotain joululahjoja tai joulukoristeita, niin miten niistä on sellaisia joulusia. Niin tässä videossa mä ajattelin käsitellä niitä. Ja tässä on nyt esimerkkinä tää mun yhdessä jaksossa tekemä joulukoriste kuuseen. Se on nyt kuivumassa siinä, niin siihen ei kasketaan. Jaha, steariinit on vähän valunut täällä. No, ei voi mitään. Tässä on mun tekemä joulukortti. Tää on tämmönen tosi kiva, kun tää vähän siivota näitä. Steariinit on vähän valunut tuonne. Tai siis tää glitteri. Tää on tosi kiva. Eli kannattaa käyttää värejä. Mut sit jos värit ei ole sun juttu, niin kannattaisi käyttää tätä erittäin maalista, niin kuin tää käpy. Se on tämmönen kivan harmaa. Ja sitten käyttää just tämmösiä niinku glitteriä esimerkiksi, niin sit se korostaa sitä, kuinka maalinen tää käpy on. Mut sit sillä on kuitenkin tämmöset kiva glitteri, joka on tosi joulusta. Ja punainen, kultainen, sininen, hopea, vähän kaikki tommosia kirkkaat värit. Niin ne on tosi joulusia, et käytä värejä korostaen, tai sit käytä koko aika paljon värejä. Ja sit maaliset värit, ne on ihan paikassaan tosi kivoja. Ja sitten niinku tämmöset, ei kliseiset, mutta niinku erittäin tavanomaiset muodot, niinku kuin kynttilä, ne on tosi kiva. Se niinku, se on jokaisen jouluun kuuluu kynttilöitä, tavalla tai toisella. Jos ei mitään muuta, niin ainakin näkee kynttilöitä. Niin. Tässä oli varmaan niinku aika lailla nämä kaikki mun vinkit. Niin, ja oikeesti mikään ei ole parempaa kuin itse tehdyt joululahjat. Tai sit joululahjat voit tehdä itsellekin, jos et jaksa kenellekään muulle antaa, mutta mut niinku joulukoristeita ja joulukorttien teko, se vasta hauskaa onkin. Kannattaa tehdä itse, niinpä voi tehdä just semmosen kuin itse haluaa. Eikä tarvitse tyytyä semmosen kaupan valmiiseen, mitä kaikilla muillakin on. Tässä oli mun vinkit. Jaa sun omat vinkit kommenttikentässä. Me nähdään taas huomenna.